Joni Salovaara, voitto tuli. Mikä fiilis? Kiitos. Loistava. Loistava fiilis. Tietysti lähtökohtaisesti on kevempi voittaa, kun hävitään. No näin mä oon kans kuullut. Kyllä. Mitäs fiiliksi Enevi herätti? Kaveri oli yllättävän, vaikka ehkä koko ei ollut niin pituutta, mutta oli aika jässikäolainen kaveri. No joo, kyllä mä kattelin sen noita videoita, niin oli itsellekin vähän yllätys. Oli kuitenkin sen verran lyhyempi ja niin muutama matsit, mitä se on hävinnyt, niin on tainnut tulla korkeammassa painoluokassa vähän kookkaampia kavereita vastaan. Ja ihan vahva kaveri, mutta otin itse rennosti siinä alussa ja oli tarkoitus vähän painia kaveria suohon ja mennä siitä sen hyökkäyksestä sisään. Niin ekassa vähän hölmöilin muutama tilanteen siinä ja sitten kaveri puolusti ne, mitä siinä pystyi. Ja tokassa pääsi siihen mounttiin, niin oli tähtäin koko ajan ja siitä sitten oma paketti. No näinhän siinä meni, mennään kohti siihen paketointiin, mutta otetaan vielä sitten alusta. Ihan kiinnostaa kysyä. Usein sun yhteydessä, kun susta on puhuttu ottelijana ja näin, niin on ollut puhet siinä, että välillä niin ottelun alut tuntuu olevan semmoista, että niin katot, tunnustelet, otat iisistä. Mutta nythän sä aloitit niin heti eka potku ja mattoa. Oliko tämä ihan tietoinen juttu vai oliko se vaan niin hetkessä? No ei se. Kyllä mä ajattelin, että alussa mä otan sen tila mieluummin itse pois, kun aina kaveri ottaa tässä tällä kertaa. Ja sitten se onnistui ja siinä oli se katopaikka heti tyrkyllä. Niin mä ajattelin, että se ei varmaan siinä alussa ole ihan niin hereillä, että pystyisi nopealla sisäänmenoon niin kuittaa ainakin jonkun tilanteen itselleen. Allekirjoitatko näitä puheita, että joskus on tupannut vähän mennä esimerkiksi venttailuksi? Joo, en mä tyhmä ole. Kyllä mä olen itse kattonut omia matseja, että ei semmoista välillä ollut. Ja aina on parannettavaa. Välillä vähän enemmän ja välillä vähän vähemmän. Ja kyllä tästäkin matkista jäi niin monta juttua heti mieleen, että mitä voi tehdä. Mutta ainakin se onnistui se alku sillä lailla, kun oli ajateltu, niin se oli ihan jeppis. No ensimmäinen erä tosissaan oli ihan sun heine ja toisessa erässä sitten pääsitkin kaveri hyvin. Hän alasviennin yhteydessä yritti nyt vähän jotain giljotiinia, mutta ainakin näytti täältä katsomasta päin, että ei olisi ollut mitään hätää. Ja siitä sitten mountti, ja niin kuin sanoit, niin tai oli niin tosi ilahduttavaa nähdä semmoista kärsivällistä mounttipeliä, kun usein kun näkee, että ottelija pääsee siihen, niin tulee semmoinen into, että jes, tää on aika lähellä tää homma paketointi ja siinä aletaan hätäilemaan, mutta saatit tosi iisisti sen, silloin kun oli paikka löyt, silloin kun ei ollut paikkaa, et lyönyt ja lopulta tilanne johti siihen, että kaveri käänsi selän sinulle, josta sä sitten aika innokkaasti pääsit paukuttaa lopetuksen. Joo, mä siinä ensimmäisessä erässä niin mä en tiedä mikä aivopiero, se oli ihan niin kuin katastrofaalinen känni, että mä päästin se kääntää siitä alta. Toki kaveri hyvyyttä, että se onnistui siinä käännössä. Itsekin tykkää tehdä vähän samanmuosia ja sen takia just mä vielä vähän niin kuin odotin sitä, niin vähän harmittaa se eka erä, että mä en päässyt siinä jo siihen vähän jyskyttää. Mutta toisessa erässä kuitenkin sitten tiesi, että jossain vaiheessa kun mä pääsin siihen päälle, niin kyllä mä sen ohituksen sieltä kaivan ja pääsin sitten mounttiin. Ja itse asiassa tässä kun on sillä tavalla niin etuoikeutettu, että saa otella näinkin hienossa tapahtumassa ja sitten on myös ollut etuoikeutettu ja saanut olla maajoukkojen mukana tuolla isommissa kisoissa, niin siellä pääsee seuraamaan paljon tietysti noita amatööriottelijoita, mutta sielläkin kehityskaari on ollut tässä muutaman vuoden aikana ihan huikea. Ja siellä nyt esimerkiksi edellisissä EM-kisoissa, niin tuosta kyseisestä positiosta, niin oli monessa ottelussa. Oli ongelmia sekä allaolijalla että päälläolijalla, niin siitä sitten vähän viisastuneena niin olen tuossa harjoitellut mounttia ja muutamaa juttua siinä. Niin tiesi, että jos siihen pääsee, niin kaveri ei ole kyllä valmis. Tai ei kyllä keksi keinoa tulla pois sieltä. Että sekin oli silleen vähän niin kuin jollain tasolla etukäteen mietitty. Joo, ja tuntui jotenkin, että ehkä siinä sitten viimeistään siinä kohtaa hänen niin kuin tuosta koosta oli vähän ongelmia, kun tuntui, että ei ihan jalkoinkaan saanut sinne, minne ehkä olisi niin kuin, ainakin hän halunnut ne, ja sä olit aika vahvasti siinä päällä. Sitten tosissaan kaveri käänsi selän ja sitten nähtiin semmoista aika innokasta lyömistä. En ehtinyt ihan laskea, kuinka monta siinä ehti tulla siinä lyhyessä ajassa, mutta pahan jälkeen näytti tekevää, kun tuomari pisti matsin kesken, niin sä olit aika onnellisen tuntunut.
No joo, kyllä se lataus on tietysti ja niin kuin aina joskus se on infernaalisen kova ja joskus vähän ei ihan niin kova, mutta kyllä se joka kerta on ja sitten toi huikea yleisö ja meilläkin oli ikävä kyllä just tapalla, kun ottelu peruntui, niin siellä oli bussilastillinen jengi tuo katsomus, mutta nyt se iso kuitenkin tuossa vähän meidän takana myöskin Espoosta, kun ollaan, niin oli se huikea kiipeä vähän siihen häkin päälle elvistelee. Kyllä se hienolta tuntuu ja tekee hyvää, kun miettii kuinka paljon sitä salioveja ja reenikassia on avattu, niin kyllä se ihan messevältä tuntuu, täytyy sanoa, että harva asia tuntuu niin kivalta kuin se. Joo, hetken jopa nähtiin se sun klassinen delfiinipose, kun sä huudit silleen näin, se oli ihan hienoa. Delfiinipose on ihan. Joo, tuotiin takas sen. Nimi paikallaan, joo. No, mutta voitto tuli ja sehän tuli makosaan paikkaan tähän näin. Ai, pääsi taas vuoden pääset kesälomalle hyvin mieli. Syksyllä sitten taas ilmeisesti uusia koitoksia. Vai onko tässä jotain suunnitelmia kesällekin? No ei, kyllä tässä mietitään seuraavaksi pihviravintolaa tässä vaan ja sitten ensi viikon lomaa, että aika paljon kaikennäköistä ollut tässä tähän otteluun tullessa ja kiirettä pitänyt, niin kyllä loma tekee nyt hyvää ja sitten puidaan tuossa jätkienkaan ne harjoitussuunnitelmat kasaan ja sitten ruvetaan puskea kesää ja katsotaan sitten mitä syksytä on tullessa. Aivan. Ehkä hyvä tietysti, mutta mitä se on, niin se jää vielä nähtäväksi. Kiitos Joni tästä ja ei muuta kuin sitten hauskaa pihvi-illallista. Kiitos paljon.